mä kerran paimen tyttö, kontti oli hartioilla vaan. Lillulla kulaa ja laulana vaan, ja kontti oli hartioilla vaan. Ja toisen kerran talon tyttöä Norvark markkinoilla vaan. Lillulla kulaa ja laulana vaan, ja Ahlasten markkinoilla vaan. Sadonkorjuutapahtumassa museopöytä Matti Nordmanin kotimuseosta, ja Matti selostaa ja kertoo meille vähän, että mitä työkaluja siinä pöydällä oikein on ja mitä niillä on tehty. No on jotain luvat tästä, kun tuo tässä lähempänä. Tässä on tämmönen, mitä mä olen nähnyt oleva käytössäkin, kun tuo esimerkiksi, kun tehtiin harava, siis millä heinäharavoitti käsiharava puusta, ja siinä oli puupiikit, niin tuo se reikä, mikä on siinä lavassa, niin se ei saa olla semmoinen, että se on suora, siinä ei se piikki pysy. Sitten siihen tehdään se kanta, niin se lyödään siihen ja se pysyy siellä eikä lähde. Sitten on tämä isompi vehje, tuossa tämä. Korjattiin hevosen veto, sitten kranoiksi sanottiin, niin ne vetohihnat, mitkä oli ränkistä, tuli siihen lenkkiin. Niin tuo, se oli yleensä aika vankkaa, ja tuo, niitä kaupasta tietysti aikaisemmin myöhemmin sai jo valmiina, mutta niitä tehtiin itse, pannaan kaksi semmoista laatta, ja tuo, se pannaan tähän väliin, ja se on tässä pystyy sitten kahdella lankalla neulot, niin kuin tämä isompi laitikko tuossa, nyt joku oli kertonut, että mahtaisiko se olla kapan mitta. Mä sanoin, että torilla myydään persoonat kapalla. Tuntuu vähän oudolta, mutta se on niin sanottu nelikko. Ja mä olin sitä nähty käytettävästi muuta kuin perunan myynnissä. Ja se on krönätyt merkit vieläkin tallalla sitten. Kun se on ollut siis virallinen tuo mitta, kun se on kun kaupoissakin ennen kuin oli nämä luodivaakat, niin nehän täytyy kröönätä aina se. Tämä vekoti. Niin tuo kaikki, jos on vielä semmosia ihmisiä, jotka on niin sanottu vinttikaivo, niin se on tolppa ja siinä on se puu, mistä tulee tuo alas. Niin tuo, ja tämä oli, sehän pantiin ämpäri sitten ja tämä on semmoinen, että kun se pannaan tällä, niin se ei niinku aukea, kun se täytyy kääntää ennen. Sitten laskettiin kaivoa ja nostettiin sitten ylös, että tämä on se kaivon vinti alapää. Tämä. Mä olen tämänkin nähnyt, kun se on ollut tosi toimessa. Se kyllä oli aikaa tehty, tämä on vanha. Niin tuo, jos eläimen kurkkuun jäi jotain, ettei se alkoi tukehtumaan, niin tuo, tämä oli oiva apuväline siinä. Se pistetään suuhun tällainen kantilles ja käsi tästä näin. Ja jos mitä siinä on, siinä oli perunoita, lehmät oli päässyt vähän menikin perunasaaviin ja hotkinut siitä. Ja jollekin jäi perunakurkkuun, ja, niin tuo, tämän kanssa se voi poistaa. Käsi tästä näin ja niin pitkälle kun käsi menee, kun tarvitsee lehmä. Pää ei kovin pitkä ollut, niin tuo, sillä se poistettiin, että helppo nakki, sehän on tuoli. Ikää vaan aika paljon, se on 1700-luvulta. En mä ole tätäkään nähnyt käytössä, mutta käytetty sitä on. Se on semmoinen vehje, kun tuo oli nyrkki ja mäki, esimerkiksi Lampis oli se peltomaa isoksi ahteeksi sanottiin, mikä on vähän mataloituna nyrkki edelleen siinä vanhalla tiellä. Ja sieltä tultiin hevoselle rekipelillä alas ja oli oikea kaljama keli, niin tuo, ja kova kuorma päällä, niin siinähän olisi ollut helisemäisillä hevoset ja kuormat. Mutta tämä pantiin siihen reenjalakseen. Tämä oli sitten maata jäätikettä päin, niin se oli siis niin kuin jarru. Tätä olen nähnyt paljon käytettävä, isä tätä käytti viimeiseksi. Kun tehdään puusaaveja, ja ennen
kunnollisesti tuo, kyllä niitä sitten jälkeenpäin tehtiin tuo niin metallivyöllä. Niin tuo sitten kun saavi on valmis, osittain ei se nyt ihan uuron tuo, niin vielä on ollut putsattu yläreunoja. Mutta kun se vyötettiin, se vyö oli mitoitettu tarkkaan, että se veti piukkaan ne kimmet kaikki, ettei ole jäänyt mitään rahoja, se täytyy pitää heti ilman paisuttamata. Ja, niin, tämä oli siinä apuväline, millä ne saavivyöt vedettiin päälle.